Hafa Hampton on ajaton ja klassinen kylpyhuonekalustesarja, joka henkii korkeaa laatua ja ylellisyyttä. Ryhmä valmistetaan käsityönä Hallandissa, Ruotsissa. Hampton-sarjassa olemme panostaneet yksityiskohtiin, kuten pehmeästi sulkeutuviin luukkuihin ja vankkaan ja kovaakin käyttöä kestävään valumarmorialtaaseen. Kauniit posliinivetimet sisältyvät toimitukseen. Sarja on saatavana peilillä ja peilikaapilla, molemmat energiaa säästävällä loisteputkivalaisimella. Peilikaapissa on pistorasia. Hampton-sarjassa värivalinnat ovat valkoinen ja antrasiitin harmaa ja leveydet 90 sekä 60 senttiä. Lisää säilytystilaa luot helposti täydentämällä ryhmääsi puolikaapilla tai korkeakaapilla. Sarjaan sisältyy myös pesuallas Hana sekä tyylikäs kylpyamme.